No niin, se olisi maanantai-iltaa tässä. Vähän vietellään tässä ja just tuossa laitoin kahvit tuleen ja se olisi taas tämän joulukuuluu, kun auki, vaikka kello on jo tosi myöhä, että se on jo kello on jo kohta tulee 5, niin avastaan nyt äkkiä sitten luukku numero 19. Ja siinähän se onkin valmiina odottamassa. Aha. Lapinukko hakkaa rumpua. Ja tanssii ainakin. Ja sit sillä on rumpuja. Vähän tahtia lyö. Joo, ei siitä sen enempää siitä. Sellainen oli joulukuun numero 19. Kyllä, numero 19. Niin. Ja sitten vielä mainitaan tästä nyt samalla. Eli että huomenna täällä kerrostalossa on 20. päivä on kosteuskartoitus. Olen pesutilojen ja keittiöiden kosteustarkastus on huomenna 8. Eli se on ton välisenä aikana 8-15.30 aikana. Joo. Siitä ei sen enempää sitten. Sitten ja sit voidaan tehdä pieni testikin tässä samalla. Ennen kuin otamme kahvia. Meillä olisi testissä täältä taas tällaisia poppamiestuotteita. Eli nyt meillä olisi täällä tämmöisiä poppamiestuotteina kuin sitruunakostaja. En ole vielä. Nyt avataan tämmönen. Siitä yksi ja maistetaan sitä. Heti lähti tulisuus tuleen. Ja siinä on sitruunaista. Ja tulinen maku. Kyllä on. Ei ole nyt näin, jotka niin tulisia kuin ne. Mutta jos on tätä sitruunaa, niin se sitruuna niinku lievittää ton tulisuuden makua. Kyllä näissä on tulisuutta, mutta ei ole kovin paljon verrattuna näihin. Tai sitten verrattuna vielä verrattuna näihin karkkeihin. Että onpas vähän laimeempia nämä nyt, kun nämä ja nämä, niin ei ole niin tulisia. Joo, että mitäs mä sanoisin tälle sitruunakostajalle. Tuliselle mä annan 5/5. Mut kun toi sitruuna lievittää sitä tulisuutta, et siinä ei hirveesti tuu, kun on sitruunaa. Se vähän niinku pehmentää tulisuutta toi sitruuna. Niin sit mä annan. Kyllä mä annan 3/5. Joo, ihan maistaa kannattaa tämmösiä. Joo. Sitten täällä otetaan samalla kahvit tästä ja ei oo keritty vielä juomaan kahvia. Ollut hirveä, aamulla oli hirveä krapula, on tullut nukuttua jonkun verran. Joo. Otetaan kahvia siitä sitten. Joo, erittäin loistavaa kahvia.
Niin. Ja sen mun piti vielä sanoa, että jos ei nyt sitten ainakaan, nyt on maanantai, niin tiistai, keskiviikko, torstai. Jos ei 3 päivään aina kattu videoita, niin älkää huolestuko. Tulee kyllä videoita tässä ja katsotaan, perjantaina voi tulla jonkunlainen pätkä. Kun joulu on sitten lauantai, niin katsotaan sitten, jos perjantaina tulisi jonkunlainen video. En tiedä vielä, tuleeko. Se näkee sitten. Ja hyvät joulut, ja nähdään tässä sitten, jos ei nyt videoita tuu muutaman päivän, niin joulun jälkeen sitten sunnuntai, maanantai, niin silloin taas palaillaan taas sitten. Hyvät joulut kaikille tubettajille tässä videossa sitten valmiina, että jos ei, kun ei huomenna, huomenna on tiistai ja sitten ei tule videoita 4 päivään ainakaan, niin katsotaan perjantaina tulee ehkä. Joo, mä rupeen nauttiin tässä kahvit ja tämmöstä näin ja vähän on pakannut tavaroita tämmöstä ja katsellaan tässä sitten. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.